Moi kaikki. Mä teen teille nyt tänne kauan odotetun My Day-videon. Kaatukaa jos tykkäätte. Meillä me sovitellaan vaatteita. Joo, tässä on suoritusvaatteet käynnissä ja teen. Mä en vielä todellakaan valmis, mun pitää pestä hampaat ja vaikka mitä. Suuresti hiuksia. Kohta lähdetään kouluun. Missä on kotia? Ai. Vuokastaan. Noniin. Eli moikka. Mä tulin äsken koulusta. Tai ei koulusta, kun koululta. Mä olin mun kaverin kanssa koululla. Meidän piti mennä kuntsalille, mutta me ei jaksettu niin. Tehtiin sit siellä kaikkea muuta. Ja mun ois pitänyt olla nyt ton Ronjen kanssa, mutta ei sitten olekaan, koska mä lähden kohtaa 45 minuutin päästä Kekkolaan. Ja silleen. Mulle tuli just nyt tää postipaketti. Tilasin Brentsulle uuden loimen. Tai no, niin. Juh. Mä lähden nyt tallille. Ja meillä on koulutunti vissikin. Ja eli mä lähden Kekkolaan siis. Ja silleen. Miksi mä sanon aina silleen? No niin. Juu. Mä join tuossa äsken vähän kaakaota. Topi. Suitset ja Helioksen satula. Joo. Helios ei tykkää satulasta. Etkö tykkää satulasta? Et. Mä tulin Kekkolasta, mä menin Helioksella ja Helios oli tosi kiva. Aluksi oli vähän jäykkä, niin kuin se on aika yleisesti vähän sellainen, että en taivu, mut sit se taipui ihan ok ja silleen välillä se sit hakeutui ihan kivan peränantoon, mut sit se ei kumminkaan ollut sellainen hyvä pysyvä, että se oli vähän sellainen, että pää alas, pää ylös, pää alas ja sit tasainen, sit taas vähän vemputtaa sillä päällä. Mut siis Helioshan on aika paljon istunnolla ratsastettava, että jos jää käällä liikaa vetää, niin sit se alkaa silleen päällä heiluttelemaan ne ylös alas. Mutta oli kerrassaan kiva poni ja haluaisin mennä uudelleen, sillä oli tosi laukassa aika paljon virtaa, että se niinku laukassa yritti välillä lähteä, että niinku lähti ihan satasta. Tuo tulee ihmisiä, mä oon kaupan piha takaisin autossa ja tuo tulee ihmisiä, mä en halua, että ne kuulee mitä mä puhun tai näkee, että mä puhun kameralle, ne pitää mua varmaan ihan hulluna, joo. Mutta, että oli ihan kiva tunti, tehtiin sellaista vastalaukkaharjoitusta ja sitten tehtiin aika paljon pohkeaväistöä koko rata leikkaalla ja sit siitä eka käynnissä, sitten ravisiirtyminen, sitten käyntiin ja taas tasasta pohkeaväistöä ja sit siitä
lyhyen sivun keskeltä taas ravia ja ihan sellainen kiva perustunti oli, että kukaan ei temppuilu pahemmin. Mutta, että kiva vaihtelua mennä välillä tuollaisella pikkuponilla. Helios oli oikein kiva poniherranen. No okei, se on vielä aika nuori. Ja silleen. Miksi mä sanon oikeesti aina silleen? Mulla on varmaan joku oikeesti kuin silleen sanoa ongelma. Joo. Mä nyt venailen faija. Nyt se tulee tuolta kaupasta. Mä istun takapenkillä, koska toi iskapuhelin tippuu äsken tonne penkin alle. Niin mä en jaksa enää mennä tonne etupenkille. Ja mä pyysin iskeltä, että se ostaa mulle niitä polly, vai mitä ne onkaan. Niitä on ihan niin karkkeja, koska mulla on niin kuva suklaan himo, että mun on pakko saada jotain suklaata. Tai muuten mun pää räjähtää. Ja arvatkaa mitä Iska sanoi. Elää osta karkkia, kohta tulee sokeritauti. Aina kun ihan vissiin. Minä oikeesti syön niin harvoja karkkia. Okei, kaikki tutut katsoo tätä videoa on silleen. Katja, älä kuseeta. Sä syöt aina karkkia. Okei, mä myönnän. Mä oon sokerihiiri. Mä en voi sille mitään. Mut tulee sellainen pää kipeäksi, huono olo ja levoton olo, jos mä en saa karkkia. Heti kun mä saan karkkia, mä oon kuin eri ihminen. Okei. Joo. Eli eiköhän nää viittaa vähän sokeririippuvaisuuden oireisiin.